siinä koen sydämessäni, miltä tuntuu, kun ihminen ajat täysin nurkkaan. Kokkolan kaupungin tuhansien asukkaiden joukosta haluamme nostaa esille jälleen uuden ja ainutkertaisen ja ainutlaatuisen historian, niin kuin jokainen ihminen omaa ainutlaatuisen ja ainutkertaisen elämän. Ei ole kahta samanlaista elämää. Ja tämäkin kokkolalainen yrittäjä, 57-vuotias hitsari, joka tuntee nimen Harri Rantala, hänellä on kerrottavana sinulle jotakin, jota hän on kokenut, joka myös voi olla sinun kokemuksesi ja josta voi olla sinulle apua ja juuri sinulle sanoma. Mutta mennäänpä ja kysytään tämä itse Harrilta. Niin, Harrin kanssa ollaan täällä Santahaan luonnon keskellä laavulla nuotion ääressä. Ja joskus ollaan näissä maisemissa kuljettu vähän muissakin merkeissä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin kerropa Harri vähän jotakin taustoja elämästäsi. Elämä yksi suuri taitekohta tuli silloin 22-vuotiaana, mutta kerran kun meillä oli vieraita ja ne katteli meidän valokuva-albumeita, niin kysyi, että Harri, ootko sä ollut uskossa ihan lapsesta asti, niin siinä yhteydessä sanoi hänelle, että 22 ikävuoteen hengellisiä asioita ainoastaan ainut, että seurasin, oli se, kun mun lapsuus ja nuoruus meni moottoriurheilun parissa hyvin tiiviisti. Ja sitten kun saatiin sen verran isommat pyörät, että ne jakso kulkea tuolla oikealla radalla, niin kysyttiin silloisen moottorikerhon puheenjohtajalta, että saako mennä sinne radalle harjoittelemaan. Niin sanoitte, kyllä, se on kerhon käytössä, mutta ainut mitä teidän pitää seurata, että kirkon menoja aikana ei saa ajaa. Se oli oikeastaan ainut, mitä tuli seurattua hengellisiä tilaisuuksia, ettei tullut kirkon menoja aikana ajettua 22 ikävuoteen asti. Niin, joskus 70-luvulla omistaa mopo oli kova sana ja varmasti vauhdin hurma ja polttoaineen käry ja moottorin pärinä tyydytti nuorta miestä omaan aikansa. Mutta Harri, kuinka pitkäksi aikaa se riitti? No kyllähän voi sanoa, että vuosia se kesti ja se alkoi niin aikaisin, että mutta sitten tapahtui jotain yllättäen, että se, että aloin kiinnostumaan hengellistä asioista, niin tuli todella niin kuin salama kirkkaalta taivalta. Että siihen aikaan myös vähän keräilin antiikkia ja putkiradioita etsittiin ja tämmöisiä. Ja näissä merkeissä menin sitten käymään yhdellä kirpputorilla Kokkolassa. Ja siellä tapasin oikeastaan ensimmäisen henkilön elämässäni, jonka tiesin, että on kokenut hengellisen heräämisen ja on tullut uskoon. Ja kun kuulin, että tuo henkilö on siellä samassa kirpputorimyymälässä, niin heti halusin tavata hänet. Ja niin meninkin sinne ja tervehdin häntä ja tunsimme entuudestaan jonkin verran. Ja siinä kun keskustelimme hänen kanssaan, niin oikeastaan ensimmäisen kerran niin kuin sisimmässäni koin todella voimakkaasta kiinnostusta hengellisiin asioihin ja merkillinen rauha uhkui tuosta henkilöstä. Ja 50 minuuttia, kun oltiin siinä keskustellut, niin sitten erkanimme Tarjan kanssa siitä. Mutta sen muistan, siinä kynnyksellä tuo henkilö sitten sanoi, että ylihuomenna on hengellinen tilaisuus tulla suomalaisen seurakuntatalolla, että tulla kuuntelemaan sinne. Siellä nuorten kuoro laulaa ja siellä on todistuksia ja tällainen hengellinen puhe. Ja siinä muistan, kun ajattelin, että mitenköhän se pyysi minuakin seuroihin, vaikka ei mulla mitään alkoholiongelmaa. Ja jotenkin se kuvaa sitä, minkälainen käsitys mulla oli hengellistä asioista, mutta siinä alkoi minun kiinnostukseni hengellisiin asioihin.
Me ihmisethän olemme Raamatun mukaan itsessämme hengellisesti kuolleita, aivan niin kuin tämä musta kekäle itsessämme. Meistä ei ole paljon pikkusen savua ja käryä voi olla, mutta Jumala voi sytyttää ihmisen. Ja Harrin herääminen oli tuollainen salaman herätys ja nopea. Ja kerropa nyt, Harri, meille tarkemmin vähän, miten kaikki tapahtui. Se tapahtui silleen, että sitten kun erkanin tuolta kirpputorilta ja lähdimme vaimon kanssa minun vanhempien kotiin, ja siellä muistan, kun mainitsin äitilleni, että oli tosi mielenkiintoista kuunnella sen kaverin kertomusta noista hengellisistä asioista, ja mun tekisi vielä mieli kysellä lisää. Ja no, äiti sanoi, että no sähän kerkeet sitten ylihuomenna mennä sinne seuroihin, mihin se käski. Niin mä muistan, kun mä ajattelin, että en mä jaksa niin kauan ottaa, että mä sanoin, että mä kuulin, että mihinkä paikkaan se menee syömään. Että se meni yhteen firmaan toimitusjohtajan kotiin syömään, ja niin mä menin puhelinluetteloon ja aloin plärään sitä. Ja niin kauan etsi, että löysin tuon firman nimen ja sen alta toimitusjohtajan numeron ja soitin sinne. Ja no, sillä ei vasta mä, että mua kiinnostaisi vielä jutella lisää tämän Olavin kanssa, että voisiko mä vasta saa Olavien puhelimeen. Ja niin se Olavi tuli, ja mä kysyin, että jos se voisi tulla meille sitten, kun on syönyt, niin kotia käymään. Ja no niin, Olavi sanoi, että kun hän on syönyt, niin hän tulee sinne. Ja noin 3 tuntia siitä, kun olimme tavanneet, 3-4 tuntia maksimissaan, niin hän oli meidän kotona, ja siinä jonkun aikaa juteltiin ja niitä ja näitä, ja muisteltiin vähän vanhoja asioita. Mutta sitten pikkuhiljaa siirtyi hengellisiin kysymyksiin nämä asiat. Ja muistan, kun mä sanoin, että tuota mäkin haluaisin. Mä oon monenlaista harrastanut ja kokeillut, mutta kaikki aina häipyy niin kuin tuhka tuuleen. Mutta tuo voisi olla pysyvää. Että, mutta muistan, kun sanoin, että mä en ole siihen niin kuin vielä kypsä tai valmis. Niin mä muistan, kun Olavi sanoi, että kuule, valmiiksi tulee vasta sen jälkeen, kun antaa elämänsä Jeesukselle. Että nyt on, Harri, sun hetkessä, että älä mieti sen enempää, että Jumala sua kutsuu. Ja niin muistan, kun siinä polvistui ja kyynelsilmien silmien läpi näin, kun silloinen tyttöystävä Tarja, nykyinen vaimoni, tuli siihen viereen. Ja niin me molemmat sillä hetkellä teimme, niin kuin Raamattu sanoo, parannuksen ja annoimme elämämme Jeesukselle. Ja nyt siitä on jo, onko 36 vuotta aikaa, mutta kaikki tapahtui vain noiden muutamien tuntien aikana. Ja muistan, kun nousin siitä ylös, niin ajattelin, että pysyyköhän tässä, mutta nyt tässä on 36-7 vuotta jo pysynyt. Ja muistan sitten muutaman päivän eteenpäin yhden parhaalle kaverille, jonka kanssa paljon olimme yhdessä, niin olimme jutelleet muutama kuukausi aikaisemmin, että mitä keksittäisiin jotain sellaista, joka kestää ja joka säilyisi vähän pitempään. Niin muistan, kun soitin sitten hänelle ja sanoin, että kuule, Rami, muistatko, kun juteltiin, että löytäisi jotain kestävää, että kyllähän muistan, että nyt mä oon kuule löytänyt semmoista, joka kestää. Hei, kysyi, että no mitä sä oot löytänyt, niin mä sanoin puhelimessa, että kuule, Rami, mä oon löytänyt Jeesuksen. Ja kauan aikaa hiljaa sitten kysyi, että minkä oot löytänyt? Ja voi ymmärtää, että se tuli yllätyksenä, koska koskaan ei oltu mitään tämmöisiä puhuttu. Yhtäkkiä että Jeesuksen on löytänyt, ja näin nopeita kaikki tapahtui. Harri kertoi tässä, miten hän silloisen tyttöystävänsä Tarjan kanssa polvistui ja pyysivät Jeesusta elämäänsä. Siitä alkoi tämä uusi elämä. Ja eikö ollut, Harri, niin, että pian tämän jälkeen sitten te avioidutte Tarjan kanssa? Kyllä, me olimme siihen asti olleet yhdessä liki 4 vuotta, asumme avoliitossa, mutta kenenkään puhumatta tai opastamatta millään tavoin, niin jotenkin sisällä alkoi herää, että avoliitossa eläminen ei ole raamatullista. Ja niinpä hyvin pian, oliko sitten 2 kuukautta, niin annoimme kuulutukset kirkossa ja päätimme mennä naimisiin, ja Tapanin päivänä meidät sitten vihittiin, ja siitä vuosi meni sitten syntymään esikoinen, ja 4 lasta meillä on. Ja kyllä tiivistä seurakuntaelämää oli
voi sanoa, että olimme kaikessa mukana ja kaikilla matkoilla ja aina lauluamme ja todistimme puistoissa ja kaduilla ja kirkoissa. Missä vaiheessa teille tämä seurakunta totuus ja liittyminen baptistiseurakuntaan tuli ajankohtaiseksi? No siinä meni varmaan muutama vuosi. Me olemme hyvin tiiviisti joidenkin uskovien perheiden kanssa tekemisissä ja kävimme kirkossa joka sunnuntai. Ja meillä oli semmoinen pieni ryhmä, jossa kokoonnimme rukoilemaan ja laulamaan ja aika paljon olimme kodeissa, mutta sitten muutama vuoden päästä tämä kasteasia alkoi puhuttelemaan ja muihin aikoihin sitten ensimmäisiä henkilöitä, jotka olivat käyneet kasteella ja liittyneet tämmöiseen vapaaehtoisuuden seurakuntaan, niin tapasimme ja siitä oikeastaan alkoi se prosessi ja sitten oli itse tämän selvy, kun Olavi tuli tänne Kokkolaan, alkoi pitää täällä hengellisiä kokouksia, niin noihin aikoihin liitymme sitten tuohon pieneen baptistiseurakuntaan ja aloimme siinä tekemään hengellistä työtä. Joitakin vuosia Harrin uskontulon jälkeen Harrin elämään tuli synkkiä pilviä. Masennus astui kuvioihin mukaan hyvinkin syvällä tavalla. Ja me tiedämme, että tänä päivänä Suomen kansan keskellä on noin 250 000 ihmistä, jotka kärsivät jonkin asteisesta masennuksesta. Ja 4000 ihmistä vuosittain jää eläkkeelle sen tähden, että he kärsivät niin syvästä masennuksesta, että normaali elämän ylläpitäminen on vaikeata eikä selviydy enää yhteiskunnan pyörissä ja työelämän rattaissa. Ja me tiedämme, että tällainen masennus voi tulla kenen ihmisen, periaatteessa kenen ihmisen elämään tahansa, oli uskossa tai ei ole uskossa. Ihmisen elämään tulee koetuksia ja vaikeuksia. Nyt Harri, voisit kertoa meille vähän, mitenkä koit tämän näiden mustien pilvien ja tämän masennuksen tulemisen elämääsi? No, siitä voi sanoa, että se tuli hyvin tavallaan hiipien elämään, että se ei tullut silleen kerralla, vaan pikkuhiljaa alkoi ensin tulemaan semmoista, ajatukset rupesi vähän paakkuuntumaan ja välillä meni pitkiin mietteisiin ja yöunet rupesi katkoilemaan, mutta sitä on hyvin vaikea niin kuin itse silleen, en mä siihen paljon alussa kiinnittänyt huomiota, kunnes sitten se alkoi aina vaan pahenemaan, alkoi tulla ahdistusta ja pelkotiloja ja yöunet meni, että melkein valvoi enemmän mitä nukkui ja oli semmoinen ahdistunut ja työpäivät oli hyvin raskaita, kun se tavallaan niin kuin se katse, joka aikaisemmin oli kiintynyt ulospäin muihin ja kaikkiin tilanteisiin ja tehtäviin ja mulla oli mielenkiintoiset työt ja sitten tämä seurakuntatyö ja kaikki oli hyvin mielenkiintoisia ja haastavia, mutta yhtäkkiä alkoi niin kuin katse kääntymäänkin sisälle päin ja rupesi seurailemaan itseäni ja oikeastaan voi sanoa, että se hiipi hiljaa, mutta kyllä sen sitten huomasi, että nyt alkaa olemaan tosi vaikeaa ja niissä tunnoissa sitten jouduin hakemaan lääkäriapua ja sairaslomat ja kaikki tuli kuvioon, mutta kaikki lähti hyvin pienestä liikkeelle. Niin, itsekin muistan vähän noita aikoja, kun tämä vaihe elämääsi tuli ja sehän ei ollut mikään ohi menevä taivaalla kiitänyt pieni musta pilvi, vaan se oli koko taivaan peittävä pilvi, ja joka näytti, että se menee päivä päivältä yhä syvempiin vesiin. Kerropa Harri nyt vähän, mitenkä jaksoit ja siitä eteenpäin, miten kävi työelämän ja näissä kurimuksissa ja tämän
mustan pilven alla. No oikeastaan se meni sitten siihen, kun hakeuduin sitten lääkärin vastaanotolle ja kerroin, että mulla varmaan joku burnoutti, että ei taho enää saada nukuttua ja keskittymisvaikeuksia. Ja sitten sain aluksi jonkun lyhyen sairausloman ja jonkun lievän lääkityksen. Mutta tilanteet vaan paheni ja paheni. Ja lopulta se meni siihen, että sain todella pitkän sairausloman ja sitten sairauslomapäivät käytettiin loppuun. Ja tietysti mä olin itse olettanut, että joku kuukausi voi mennä, niin mä palaudun takas, mutta tosiasia on se, että mä olin vuosia määräaikaiseläkkeellä sen takia, että en pystynyt oikeastaan keskittymään minkäänlaisiin töihin askareihin. Muistan, kotona tiskaaminenkin oli, se oli suuri tehtävä ja lääkitystä lisättiin ja lisättiin. Ja mä muistan sitten kerran yhden tuttavan lääkärin kanssa juttelin sitten lääkityksestä, niin tuo lääkäri sanoi, että puisteli päätä ja sanoi, että Harri, sulla on todella kova lääkitys päällä. Että jos tuo pantaisi yhtäkkiä norsuun tuo päivälääkitys, niin voisi olla, että elefantti kellahtaisi kyleelleen. Ja no, tuokin mietitytti minua, koska mulla oli tietysti haaveena päästä voimakkaista lääkkeistä pois, mutta tilanteet vaan jatkuu ja aina vaan tuntui siltä, että kysymyksiä oli minulla paljon, mutta vastauksia oli todella vähän. Ja jotenkin olin pannut niin kuin siinä alkuvaiheessa suuren toivon ja painon nimenomaan siihen näihin lääkäreihin ja lääkitykseen. Ja, mutta senkin pettymyksen todella syvästi tulin kokemaan ja sen muistan, se oli karvas palaa nähdä, miten mielenterveyspalvelut tuohon aikaan vielä oli lapsen kengissä ja muutamia henkilöitä, joiden kanssa todella tykkäsin keskustella ja pohtia näitä tilanteita, mutta sen vaan sain nähdä, että se heidänkin käteensä kävi lyhyeksi näissä minun kriiseissäni. Masentuneen ihmisen sielun elämä kulkee aivan omia latujansa ja vuoristoratojansa, jota tavallisen ihmisen, jolle ne syvyydet ovat tuntemattomia, on vaikea ymmärtää ja järjellä kuvitellakaan edes. Kerropa, Harri, mikä siellä syvimmällä kohdalla oli kaikkein vaikeinta ja tuskallisinta? Joo, se on erikoista, että vaikka se oli yhtä myllerrystä, niin sieltä löytää sellaisia hetkiä, selvästi sellaisia hetkiä, joissa se toivottomuus ja ahdistus tavallaan niin kuin saavutti musi kulminaatiopisteen. Ja kyllähän se totta on, että se epäonnistuminen, kyllähän ihminen aina kokee kipua, kun hän epäonnistuu. Monet epäonnistumiset painoi. Työelämästä pois jäänti ja perhe-elämässä mukana oleminen oli niin vajaata, se kosketti. Mutta kyllä kaikista kovin mun kohdalla oli se, että mä koin sen hengellisen epäonnistumisen ja jotenkin yhdistin sen masennuksen ja pelot kaikki siihen, että Jumala on minut jättänyt ja mä oon yksin ja yksin täytyy näistä selvitä ja sitä ei voi sanoin kuvata, miltä se tuntuu, se, kun luulee, että on hylätty ja kyllä se oli kaikesta kovin. Niin, kyllä psalmin kirjoittajakin usein kuvailee tällaista syvää toivottomuutta, jonka hän koki vihollisen piirittäessä ja pimeyden laskeutuessa sielun ylle. Ja hyvin usein psalmin kirjoittaja siellä sanoo, miten hän pimeydestä huutaa Herraa avuksi. Mutta
Raamattu kuitenkin selvästi osoittaa, että hän ei jätä ihmistä. Ja Harrikin on käynyt tämän nämä syvät kosket lävitse, mutta tänään ollaan tässä. Ja kerropa Harri, mistä alkoi tämä parantuminen ja tämä nouseminen? Mitkä tekijät olivat ne, jotka vaikuttivat siihen ratkaisevalla tavalla? No oikeastaan se nousu sieltä sitten, kun ajattelee, että siinähän mulla oli tavallaan niin kuin se toivo yhdessä vaiheessa hyvin voimakkaasti niihin lääkäreihin ja hoitoon ja psykologeihin ja psykiatreihin. Mutta sitten tavallaan se näin, että ei se sieltä mahdollisesti tuu, niin tämä hengellinen lääkitys tavallaan niin kuin sai suuremman roolin. Ja seurakuntayhteys ja muista, miten esitin esirukouspyyntöjä. Aina kun tapasin uskovaisia, pyysin esirukousta ja samoin seurakuntalaisilta. Mutta olin niin syviä pettymyksiä kokenut ja tavallaan tällaisia tilanteita tullut, että aina vaan harvemmaksi kävi ne ihmiset, joille enää halusi kertoa niitä syviä tuntoja. Ja lopulta oli oikeastaan yksi henkilö, jonka kanssa kävin näitä syviä keskusteluja. Ja muista, miten lähdimme yhdessä pyöräilemään tai kävelemään. Täälläkin Mehtissä käveltiin joskus. Saatettiin olla tunti pari kävelylle. Ja muistan, miten joskus tunti pari käveltiin ja kumpikaan ei puhunut sanaakaan toisille. Ja minulla ei ollut puhuttavaa. Ja joskus kun esitin kysymyksen, niin sieluhoitajalla ei ollut vastauksia. Mutta jotenkin koin sen kumminkin henkireijäksi, että sai purkaa sydäntä ja nimenomaan aistin siinä Olavissa sen, että hän oli kokenut jotain syvää toivottomuutta omassa elämässään ja niin kuin Raamattu sanoi, että Jumalan koskien kuohuissa syvyydelle huutaa. Ja se aistimus, että ihminen elää mukana, vaikkei hänellä vastauksia ole, niin se antoi sellaista toivoa ja enemmän ja enemmän täältä inhimillisen lääkityksen puolelta, niin se toivo siirtyi kumminkin tänne hengelliselle puolelle. Ja niin kuin Raamattu sanoo, oliko Abrahamista, että Abraham toivoi, vaikkei toivoa ollutkaan. Jotain tällaista minäkin koin, että vaikka toisaalta kyselin ja oletin, että onko Jumala minut hyljännyt, mutta kun ei muuta ollut, muuta kuin kääntyä Jumalan puoleen ja laittaa paino sinne. Ja lopultahan siinä sitten niin kävi, että Jumala ilmestyi ja antoi kokea, että hän ei ole hyljännyt. Sitten tilanteet ajautui siihen. Muistan, kun asuttiin silloin vähän kaupungin ulkopuolella ja tultiin kaupungista, oltiin käyty kaupassa ja mentiin sinne kotiin ja vaimo otti ostoskassit ja poikien kanssa lähti sisälle ja mä ajoin auton talliin. Ja koskaan tämän elämän aikana en tule sitä unohtamaan, kun katselin sitä autotallin ovia ja niitä rakoja, että onkohan tuo niin tiivis tuo autotalli, että jos paan auton käyntiin ja istun sinne itse sisälle, niin koska alkoi olemaan voimat niin loppu, ettei enää jaksanut ja noissa tunnoissa sitten kumminkin vieressä oli puuliiteri, jossa oli aina ovi auki talvisaikaan, niin silloin sen pölökkö, missä puita pienitään, niin menin siihen pölökön viereen polvilleen ja panin kädet ristiin ja samanaikaisesti katsoin, miten vaimo ja pojat puisteli lunta kengistä siellä kelmeän porras valon alla. Ja siinä koin sydämessäni, että miltä tuntuu, kun ihminen on ajettu täysin nurkkaan, täysin toivottavana. Se oli hirvittävä tunne, kun ajattelin, että jos mä riistän itseltäni hengen, niin pojat jäi ilman isää.
vaimo ilman miestä. Ja niissä tunnoissa rukoilin, että jos Jumala voit auttaa, niin nyt minä tarvitsen sinun apuasi. Minä en jaksa enää elää. Siitä nousin sitten ylös ja menin sinne sisälle. Ja muistan, kun riisuin vaatteet ja menin meidän sängyn päälle selälle maate. Ja siinä sitä ei voi oikeastaan rukoukseksi sanoa, mutta muistan, miten aloin juttelemaan Jeesukselle. Ja aika sanatarkasti tälleen sanoin, että Jeesus, sinä näet, että en jaksa enää elää. Ja tulen riistämään itseltäni hengen ja todennäköisesti helvetissä herään. Mutta sinua, Jeesus, mä en mistään syytä, minä vaan olen niin huono ihminen. Ja kun olin nuo sanat sanonut, niin yhtäkkiä siihen minun ylleni laskeutui Jumalan pyhää henkiä. Mä koin sen Jeesuksen valtavan läsnäolon ja ymmärsin, se päällimmäinen asia, jonka ymmärsin siinä, oli se, että Jeesus ei ole minua missään tapauksessa hyljännyt, vaan hän on koko ajan ollut minun kanssani. Ja tavallaan tuo muutti koko tilanteen, tuon toivo syttyi siinä ja nousin siitä vuoteesta ylös ja lähdin kävelemään ja rukoilin ja kiitin Jeesusta. Ja vaimoni sanoi jälkeenpäin, että hän säikähti, että onko mä nyt mennyt sekaisin, kun oli kuukausia mennyt, että ei ollut hymyn häivää, ollut muuta kuin syvää masennusta. Niin kuin eräs tuttava, joka oli syönyt pitkään masennuslääkkeitä, niin kuin hän minun kanssa keskusteli, niin hän sanoi, että kyllä Harri, minusta tuntuu, että hän on kaiketi ollut vaan alakulone eikä ollenkaan masentunut, kun seuraa minua. Että mä olin niin apaattinen. Yhtäkkiä kasvot muuttui ja minä nauroin ja iloitsin ja löin käsiä yhteen. Ja tuo hetki muutti kaiken. Toivo syttyi minun elämääni ja sen jälkeen koskaan en enää ole ajatellut, että Jumala voisi hyljätä jonkun ihmisen. Minä tiedän, miltä tuntuu, kun ei enää jaksakaan. Kun se kaikki, mihin luottaa, hiljaa riisutaan. Minä arvaan ajatukset, joita mielessäsi käy, kun ei valon pilkahdusta edes tunnelissa näy. Mutta silloin, kun ei taakkaa enää pysty kantamaan, juuri silloin isä kantaa lastaan. Tuosta kokemuksesta on mennyt jo monia vuosia. Harri on yrittäjänä ja me tiedämme, että tänä päivänä yrittäjän elämä on kovaa työntäyteistä, jossa ihmisen sielun elämä täytyy olla kunnossa määrätyllä tavalla. Kaikilla meillä omat heikkoutemme edelleen on, mutta hänen täytyy todella panostaa, että pysyy mukana nykyajan kiireisessä elämän rytmissä. Mutta Raamattu sanoo siellä psalmeissa näin, että hän, Jumalan, on minun tykönäni, kun minulla on ahdistus. Ja tuon vapauttavan kokemuksen ja armon löytämisen jälkeen Herra erikoisella tavalla osoitti Harrille, että noissa tuskan hetkissäkin ja pimeyden kuiluissa hän oli kuitenkin ollut läsnä. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että hiuskarvakaan teidän päästänne ei putoa hänen sallimattaan, niin kerropa Harri, mitä tapahtui joitakin aikoja tuon vapauttavan kokemuksen jälkeen? Joo, se oli erikoinen. Nykyään lehissä joskus katsoo, kun joku koittaa yleisöosastolla vakuuttaa, että Jumala ei ole olemassa. Muistan, kun muutamia päiviä sen kokemuksen jälkeen menin käymään sitten Olavin tykönä kylässä ja
muistan, kun soitin ovikelloa ja Olavi avasi oven, niin jälkeenpäin sanoi, että siitä oven raosta ensisilmäyksellä hän näki mun kasvoista, että nyt Jumala oli vastannut rukouksia, oli ilmestynyt niin kuin olikin. Ja niin menin sisälle heidän luoksensa ja siinä keskustelimme ja iloitsimme siitä, että nyt oli muutos tapahtunut ja tuo toivottomuus oli muuttunut toivoksi. Ja, mutta siinä kun keskustelimme, niin yhtäkkiä soi puhelin ja joku Olavi ja Marketa, kaukainen tuttu, oli jo ajanut vähän kaupungista ohi, mutta oli muistanut, että Olavi ja Marke asuu siinä kaupungissa ja niin soitti, että jos voi tulla käymään kylään ja he toivottivat hänet tervetulleeksi. Ja siitä ei mennyt 50 minuuttia, niin tuo mies, jota en tuntenut, en tiennyt hänen nimeä eikä mitään, kukkakimpun kanssa tuli sisälle ja istui siihen meidän seuraamme. Ja muistan, kun minä vetäydyin vähän niin kuin sivummalle, koska annoin heille tilaa keskustella. Siinä kun he keskustelivat, niin Marketta lähti keittämään kahvia ja Olavi sanoi, että jos pitkästä aikaa, kun olemme taas tavanneet, niin mennään tähän rukoukseen ja kiitetään vähän Jeesusta kaikesta, mitä olemme saaneet vuosien aikana kokea. Ja minäkin vetäydyn sinne oman tuulen ääreen, menin polvilleen ja ei monta minuuttia oltu rukoillut, kun tuo täysin minulle outo mies yhtäkkiä nousee polviltaan ja kävelee minun luokseni ja laittaa kädet minun päälleni ja sanoo sanat, jotka meni jokseenkin näin, että nyt Herra haluaa sanoa, että tämän miehen Jumala on vastikään pelastanut varmalta kuolemalta. Sinun läheistesi, rakkaistesi, esirukousten kautta tämä on tapahtunut. Ja nyt Jumala haluaa jättää sinulle Raamatun paikan. Ja hän jätti roomalaiskirjeessä sen paikan, jossa vakuutetaan, että mikään ei voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta. Ei kuolema, ei henkivallat, ei enkelit, ei syvyys, ei kuolema, ei mikään luotu voi eroittaa meitä Jumalan rakkauden, joka on Jeesuksessa. Ja ajattele tämä asia, joka oli minulle polttava, kaikista kipein, että onko minut Jumala hyljännyt. Minun mestarini lähetti niin kuin henkilökohtaisen kirjeen, Harri, koskaan mikään ei voi meitä erottaa toisesta. Tämän Jeesuksen kanssa on hyvä elää. Ja vaikka kuka kirjoittelee mitä, ettei ole Jumala olemassa, minun sydämessäni on todistus siitä, että Jeesus elää ja hän pitää minusta. Niin, ja muistan vielä tämän miehen, kun hän soitti. Hän oli todella ajanut Kokkolasta ohitse. Ja hän sanoi, että selvästi Jumalan henki sanoi hänelle, pysäytä ja soita Olaville ja mene käymään. Siinä hetkessä hän pysäytti auton, soitti, kysyi missä asumme ja tuli käymään. Ja sitten toi tämän selkeän profeetallisen ja ilmoituksen Harrille, joka oli valtava vahvistus todella siitä, että kaiken keskellä Herra oli kulkenut kuitenkin mukaan. Nyt sinä, joka kuuntelet ja katselet tätä, ehkä olet ihmetellyt tätä syvää kokemista, tätä syvää tunnetta, joka tässä todistuksessa on käynyt esille. Mutta se on sieltä pimeyden rajamailta, sieltä kuoleman kuiluista temmatun ihmisen todistus. Ja sen tarkoitus on, että sinäkin huutaisit avuksi Herran nimeä. Raamattu sanoo ja antaa lupauksen. Hän ei enää hylkää niiden rukousta, jotka ovat kaikkensa menettäneet. Jos sinä olet menettänyt läheisimpäsi, jos sinua on kohdannut avioero, sen seurauksena olet joutunut masennukseen tai mitä tahansa, niin muista, on olemassa yksi, joka kutsuu sinua. Ja ehkäpä se, mitä olet joutunut kokemaan, on se Jumalan kutsu, josta Jeesus sanoi, tulkaa minun luokseni työtä tekevät ja raskautetut. Minä annan teille levon. Tule Jeesuksen luokse. Ja silloinkin kun pelottavat tuulet.